Periaatteessa ei ole mitään tolkkua tehdä YouTube-videoita. Siis välillä ajattelen järjellä tätä minunkin järjetöntä videoiluani, että miksi kummassa minä tässä nyt videoita teen, esimerkiksi tätäkään, silloin kun olen täydessä järjessäni. Minähän en pyri mihinkään. Minulla ei ole tarkoitus päästä taivaallisiin korkeuksiin politiikassa. Minä en periaatteessa pyri edes julkimoksi. Ja mitä minä tekisin sillä julkisella julkimoasemallani? Eli jos minä ja ehkä myös sinäkin vähän ajattelet järjellä tätä touhua. Onko tässä tolkkua, Sauli? Tämä on nimenomaan sinulle kysymys. Onko tässä tolkkua? Onko